Joopa joo. Maanantakin päivä ja 8. päivä elokuuta. Eipä tarvinna tänäänkään lähteä sinne vettä pumppailemaan. Se on nyt par tuntia tuossa tuolleen hiljakseen sajellu vettä. Jaa, nämäkin herrat on taas lähtenyt liikenteeseen, kun sattaa vettä. Lotfai. Junaks sanovat noita tuolla tai täällä Taimaassa. Joku millipedehän se on. Jätket makkoo täällä. Vimuukin ku pikuukin makkaa täällä niinkö. Pikuukin makkaa, nyt on mukavata kun on viileitä niin. On mukavata kun on viileitä niin. On mukavata kun on viileitä niin. On mukavata. Pimu. Tässä noin sulla Pimu, kun pikuhan sinä oot. Joo, elikkä niinhän sinä kävi, että Saje teki minulle vapaa päivä. Katsottava huomenna, saisiko sinne töytettyä vettä tuonne peltoon. Se nyt riittää tämä sajevesi. Sajevesi ei se pääse kuivamaan. Vieläkin kello on nyt 9, niin vähän ripostellaan, mutta joo, kyllä se vähän kosteasti tuulo. Ei enää ehi, ei kannata lähteä pumppaamaan, kun ei se kerkiä tulla kuitenkaan täyteen, sitten ei joutuisi mennä kahtena päivänä tööttäämään sitä vettä sinne peltoon. Tuos minulla tuossa touhua. Siinä on peltovaatteita iso ämpäri. Pitäis ruveta pesemään niitä. Tai konehan sen tekee muuta kuin lykkää koneeseen. Peni nukkuu siinä. Mutta meidän piku on löytänyt uuden paikan nukkua kyllä nyt. Täällähän se on. Piku on tättäkin lavalla, tällä penkillä. Niin, piku nukkuu tättäkin penkillä. Siinähän on hyvä paikka nukkua, niin. On. Nuku vaan siinä. Ja nyt kyllä alkaa jo lamkooma. Minäpäs näytän teille. Tööttiongelmat jatkuu nyt. Tuossa kävin aamusella kylällä ja näin kävi. Lenti koko töötin nappi ohtaan sieltä. Koiraa pit säikytellä tieltä pois, niin säikähi enemmän itse kuin tuo nappi lenti ohtaan. Siitä on tuommoinen muovilirpake poikki. Ei pysty kyllä korjaamaan. Se ajattaa autotarvikkeeseen taas kyselemään, että löytyisikö korvaavata nappulata.
Mutta eipähän siinä. On se laitettava taas kuntoon sitten. Kumma kuin yhden asian tiimoilta koko ajan on remonttia. Joo. Ollaan Antongissa. Ajattelin tässä samalla reissulla, että mä käyn hakemassa sen töötin tuosta paikallisesta autotarvikkeesta. Ei ollut tuolla meidän Mamokin autotarvikkeessa sopivata. Yhdenlaista olisi ollut, mutta se ei mahtunut tuohon reikään, se oli liian iso. Katsotaan miten täällä onnistaa, täällä on isompi liike. Niin jos löytyy. Aamupäivä oli ihan sateinen. Nyt ei ole sajellut muutamaan tuntiin. Kello on tuota niin... Se tulo on 29 astetta vaan lämmintä. Ihan pilvinen päivä ollut kokonaisuudessa. Sieltäpä sitten löytyi jonkinmoinen kytkin. Tai nappula. Mutta tuota niin... Tuokaa ei ihan täysin sopiva tuohon ole. Ei ole alkuperäinen tuo ratti, niin tuota hankala löytää. Mutta tuota niin kyllä tuosta nyt saa rakenneltua. Siihen mä oon jo kerran ennenkin vaihtanut tuon nappiin, kun silloin kun tässä oli, mä ostin tämän auton, niin tässä oli ihan semmonen pikkunen ratti. Pikkunen ratti ja mä ostin tähän isomman, niin siitä jäi ylimääräinen sitten tommonen kytkin, niin, tai nappula edelleenkin. Niin. Kun se ensimmäinen hajosi, niin mä vaihoin siitä vanhasta ratista sen tuohon ja sekään ei ollut täysin käypäinen. Siihen piti laittaa erkkaria sinne ympärille, että sen sai pysymään paikallaan. Ja onpas siitä nyt auto ja ei pääse oikein toiselle kaistalle. Kuorma-auto hissuttaa tuossa eessä. Nyt vois olla kohta mahdollisuus. Sitten me päästään. Joo, niin se on ollut vähän tuommoista säveltämistä tuon kanssa. Näköjään kovin vahvoja olen nuo tarvikesysteemi. Tää on nyt jo kolmas nappi. Tähänkin joutuu laittaa vähän herkkäriä ympärille, että sen saa pysymään tuossa. Rakentamaan jostakin maadotuksen sille. Mutta sitä nyt ei voi tuolta tässä vauhdissa tehdä. Täytyy kotona se tehdä. Joo, tulin tähän tuota niin PTT-asemalle niin tuota vähän kahvittelemaan ja tuota kävin tuossa tyhjennyksellä itsekin sitten samaan syssyyn. Tuota me ollaan matkalla tuonne Tanuun. Tanu on siinä ajoittajan kuppeessa tässä Aasian highwayn vasemmalla puolella, kun pohjoisesta tullaan. Siellä pientä projektia. Projektia pukkaa. Mennään suoraan vaan Aasian highwayta myöten sinne. Sinne
tänne Tanuun. Tässäkin on monennäköistä liikettä tien varressa. Ja siinä on taas niitä hattarakojuja. Montako noita liehon vierekkäin tuossakin. Ja lisää. Ja lisää. Ja lisää. Ja vielä tullo. Ja vielä. Vähän ripostellaan näköjään vettä. Just pahimmoille, että häirintää tuota kameraa. Ja vielä on hattarakojuja. Pojat on veenpumppaushommissa näköjään, kun on kaksi vesiputkea kyyvissä. Tuossa näkyy just noita nopeusrajoituksia, niin mistä on puhetta joskus aikaisemmin, niin tuo oikeanpuoleinen kaista on 120 kilometriä tunnissa, nämä kaksi keskimmäistä 100 kilometriä tunnissa ja vasemmanpuoleinen kaista on 80. Tämmösiä nopeusrajoituksia täällä monesti on. Vaikka tuolla reunakaistalla on 80, niin rekat ei saa ajaa kuin 60. Me ollaan melkein perillä, varmaan alle 10 kilometriä on matko. Sitten taas mulla pienemmillä teillä nopeusrajoitukset, mitä tuota missä ei ole tuota keskikaistaa, mitkä ei ole niin sanottuja moottoriteitä. Mutta isoja teitä kumminkin, niin niissä on monesti 90 se nopeusrajoitus. Joo, aletaan lähestyä Pohealuetta. Pari kilsaa vielä tätä sivutietä. Ajavat kovoa näillä pienilläkin teillä. Tuossa oli kommenteissa kysymys, että syökö ne rotat uusistakin autoista piuhoja, niin eipä se rotta kylläkään kahtele, että mikä ikäinen auto se on. Elikkä ei ole piuhoista kiinni, minkälaisia on piuhat. Että syövätkö ne. Ne syö noissa asuintaloissakin, mutta niissä ne pystyy laittamaan niin hyvin piiloon, että, tai suojaa, että ne niihin pääse käsiksi. Autossa vähän hankalampaa suojata se piuhoja. Olen joihinkin laittanutkin, mitkä pystyy, niin semmosia suojia, mutta se jää aina sitten kuitenkin suojaamattomiakin. Sitten joku kyseli semmoistakin asiaa, että onko siellä tuota semmoisia asemia, missä saa itse tankata. Minä näkisin sen kuitenkin sillä lailla, että onko semmoisia asemia, missä joutuu itse tankkaamaan, niin kyllä niitä on. Mutta ne on yleensä sitten noita kylmäasemia järjestää niin kuin onkin. Paikka. En tiedä, onko sitten semmoista asemaa, mikä ei ole kylmä asema, niin missä saisi itse tankkailla tai joutuisi tankkaamaan.
tuossa seiskassa, mistä mentiin ohiten, niin poiketaan takaisin tullessa. Joopa joo, me oltais tuota... Oho! Hemmetti, kun näissä soodapulloissa on sitten tiukassa tuo korkki. Kävin tuossa nyt sitten siinä seiskassa, niin kuin lupasin, ja soodaa tarttu sieltä matkaan. Rock Mountain Soda Water. Tuo on parempaa soodaa kuin mitä tuota niin se mitä tuolla meidän kotikylillä on. Tai noissa pienissä liikkeissä niissä on yleensä sitä Singhan soodavettä. Se on minusta vähän liiankin hapokasta. Lähdetään takaisin päin, mutta taidetaan mennä tuosta ajuttajan kautta. Ei mennä tuota Aasia-haiveita. Joo, niin myö tehdään. Joo, nyt ollaan sitten ajuttajan sydämessä. Kuka Bangkokista päin tulloo ajuttaja, näkö tämän paikan kyllä. Tämä on tämmönen pääverisuoni, mikä vie tuonne ajuttajan vanhan kaupungin puolelle. Tulee tuolta Aasian haiveilta ja muualtakin. Se muuten selvisi se avaimen perä, mitä mä eilisellä videolla kyselin, niin tuota siellä oli ruotsin kielen taitajia kahtelijoissa ja tuota nyt mulla tuloo vähän hiljasta, kun on sen verran porukkata tässä liikenneympyrässä. Pitää vähän katella, että missä ajelo. Pää pyörii kuin pöllöpojalla. Tuota niin, se avaimen perä, niin siinä luki kuulemma, että Ruotsin palontorjuntayhdistys tai palontorjuntaliitto. Vähän semmoista mä muistelin jotakin, että se jotenkin palokuntaan liittyy, kun isä se aikanaan mulle antoi tuo avaimen perä. Se on ollut mulla jo mopo-avaimessa joskus. Mutta sitten se on jossakin vaiheessa jäänyt tuonne luotan pohjalle, niin nyt sen sieltä löysin. Nyt se on taas käytössä. Joo, ja sitten oli mielenkiintoinen kommentti tuolla kanssa. En muista, oliko tänä aamuna vai eilen illalla, niin moottori sahaa lupaa. Itse asiassa siinä kommentissa kysyttiin, että onko se totta, että pitää olla tuotinen moottorisaha lupaa? Ja pitääkö ne moottorisahaa niin vaarallisena ketinenä? Se ei ole sen takia se moottorisaha lupaa, että se olisi vaarallinen ketinen, vaan tuota... Se on sen takia, että sillä yritetään suojella näitä Taimaan vähiä metsävaroja. Taimaassa on paljon semmoista luvatonta puunkaatoa, että tuota jopa luonnonsuojelualueita varastetaan puita.
tuli kyllä nyt vähän pahaan paikkaan tuo moto. Ei kerennyt vaihella kaistoja, niin jouduttiin punaisiin valoihin ja 90 sekuntia vielä, eli 1.5 minuuttia, suhteellisen pitkä punainen valo. Joo, niin siitä moottorisahan luvasta. Sen takia se tosiaan on, että sillä yritetään suitsia tätä luvatonta puun kaatoa ja varastamista. Periaatteessa pitäisi olla lupa aina noihin puun kaatoihin, vaikka omilta mailtakin, mutta sitä ei ole meidän kylällä sovellettu sillä lailla, kun täällä ei ole noita niin sanottuja suojeltuja metsiä. Melkein pelkästään niin noita peltoalueita on täällä, missä jotakin puskia ja muutama puu siellä täällä kasvaa. Eikä ole semmosia suojeltuja puulajeja niinkään. Ja mä sitten selvitin aikanaan tuota moottorisahan lupaa hommaa, että tarviinko mä tuohon moottorisahan luvaa. Kyläpäällikkö kahto sitä että kyllä se niin pieni saha on, että ei siihen luppaa tarvi. Husqvarnan 5.5, ei se nyt ihan pienimmästä päästä saha ole, mutta sanoo se, että jos haluaa pitkän laipan siihen, niin sitten kannattaa hakkea sen lupaa, se maksaa jonkun 100 patia. Sitten saa luvan kanssa sahailla. Minä kävin sitten vielä siellä ihan lupaa viranomaisella, varmistamassa ja kyselemässä sitä, että mitenköhän tämän homman kanssa nyt oikein onkaan. Tästä nyt ei meinaa taas tulla mitään. Joo, niin se totesi samalla lailla se lupaviranomainen, että saha on niin pieni, että ei tarvitse loppua. Vaikka kyllähän tuolla aika isoja puita pystyy kaatelemaan. Minä tosin sanoin, että kyläpäällikkö sanoo näin, että onko näin. Niin se sanoo heti, että kyllä se näin on. Turistipussi. Olisikohan ollut korealaisia? Tulo toinen. Tuonne ei näe sisälle, on niin tummennetut lasit. Joo, niin se vielä kirjoitti sitten semmosen lanketin, että sehän on niin pieni, että lupamaksua ei tarvii maksaa, ja löi leimon päälle. Semmonen tarina on moottorisahan lupaa. Mutta kyllä mitä mä oon haastellut noita ukkoja. Täällä on semmonen porukka, mikä kerää puita tuonne rummuntekijöitten kyllä. Ja tekee niitä perinteisiä tairumpuja. Ne kerää semmoista tiettyä yhtä puulajia. Niin kyllä niiden sahat on paljon pienempiä kuin minun saha, mutta niissä on vain pitkä laippa, niin kyllä niillä oli ne luvat. Mutta täällä on joskus vähän sekaavata tuo viranomaiskäytäntö. Ja sitten joku kyseli siellä, että miten täällä nuo autokorjaamoiden taksat, että minkälaisia taksoja niillä on. Niin ja siinä kysymyksessä on vielä sitten, että minkä kokonaan tuntitaksa. Mutta minä en ole täällä törmännyt tuntivelotukseen sillä lailla, vaan
se on yleensä sillä lailla, että sovitaan jollekin työlle tietty hinta ensin ja sitten se korjaamo tekee sen sillä hinnalla. Paitsi jos tietenkin siinä tullaan jotakin semmoista, että joutuu ostamaan ylimääräisiä osia, niin se hinta tulloo siihen päälle. Mutta ne yleensä kysyy sitten aina, että käykö tämmönen. Vai aina kysyvät. Ja se ei ole kyllä se tuntitaksa, jos laskee niille hommille, niin ei ole montaa euroa. Se vähän vaihtelua. Mutta ne ei ole ainakaan näillä pienillä korjaamoilla, niin ei ole semmoista systeemiä, että olisi tuntivelotusta. Minä nyt tietenkin itse aika paljon korjaa itsekin tätä autoa, mutta joskus jos laiskottaa tai sitten on semmosia, että niin pitää nosturille nostaa tai on helpompi nosturilla tehdä, niin kyllä mä sitten vien korjaamolle. Nyt minä olen kyllä taas tässä höpöttäessä, niin huomasin justiinsa, että minä olen kääntynyt jostakin risteyksestä taas ihan päin peitä. Mulla on menossa ihan väärään suuntaan. Minä olen kääntynyt jossakin kohin takaisin päin. Näin siinä käy, kun höpöttelyä. No, ei tuossa suurta vahinkoa tule. Ajellaan nyt sitten. Tukkikin mennään niin hiljaa tuossa, että siinä on muutama tuk-tukki jonossa. Olisiko ollut 3-40 noita parkissa. Se vaan mennään sajeella. Joo, ja tietenkin yksi asia, mikä vaikuttaa tuohon, että milloinka vie auton korjaamolle, niin mulla ei tuo selkä oikein hyvässä kunnossa, niin jos on jotakin semmosia, että joutuu auton alle menemään tai vaikeassa asennossa tekemään, niin silloin kyllä vien korjaamolle. Tuossa just mietin, että mistä päin myö kieppastaan takaisin päin. Tuostahan myö päästään. Nyt aletaan olla oikealla tiellä. Ei oo kyllä kerta eikä ensimmäinen eikä varmaan viimeinenkään. Viimeinenkään kun sitä höpöttäessä tässä on vähän ajatukset muissa asioissa kuin suunnistamisessa, niin helposti käy noin. Mutta nyt ollaan oikeassa suunnassa. Tämä vuosi on kyllä ollut kovasti vesisatteinen. On siis huomattava ero muihin vuosiin, että miten paljon tänä vuonna tai miten monena päivänä on satanut. Näitä tämmösiä, niin kuin tänäänkin on ollut koko päivän tälleen ripotellut ja aamupäivän tuli vähän kovempaa. Nyt näyttäisi, että tuolta pikkuhiljaa rupeaa valakenemaan, mutta tämmösiä päiviä, niin niitä on ollut vaikka kuinka monta tänä vuonna. Yleensä se mahtuu koko vuonna tämmöiset päivät, niin niitä on pari kolme. Tänä vuonna on ollut paljon enemmän näitäkin. Sitten taas niitä perinteisiä ukkoskuuroja. Nää tämmöset sateet, missä ei ole ukkosia, niin nämä on yleensä pitempiä. Mutta ne on paljon harvinaisempia kuin ne perinteiset ukkoskuurot. Pahan porukkata taas liikenteessä. Vaan äkkiä suihkattava kun pienkin rakoo tullut.
on muuten tuota niin hyvä kommentti kanssa tänä aamuna tullut mieleen, niin tuota joku kommentoi siellä, että varmaan katsellut sitä mun töötti remonttivideota, niin kommentoi sillä lailla, että ikävä kun onkaan, ikävä kun on ongelmia, mutta mukava seurata näitä videoita. Nauratti semmonen kommentti. Eihän tuo nyt oikeastaan ole edes isokaan ongelma. Ongelmia on aina jonkunlaisia olemassa, mutta minä olen tehty ratkaistavaksi. Oh, tämähän on harvinaista, että tuommoinen linja-auto ajaa noin hiljaa. Nuo yleensä suhaa kyllä hirveitä vauhtia. Ja et suoraan eteen siltä kääntyy. Pikkupojan kanssa salengilla vastavirtaa tuolla toisella puolella tietä. Tuokaa ei kyllä. Ei lintainut paljon kateella. Taimaassa saa kyllä olla liikenteessä tuota niin liikenteessä erittäin tarkkana. Täällä voi tulla eteen vaikka minkälaisia kuvioita. Mutta eipähän siinä kuva on tarkkana, niin kyllä siinä pärjää. Verenpaineen nostattelu ei auta yhtään mitään. Täällä liikenteessä liikkumista harjoittelin, niin meinas hermostuttaa näitten kaikenlaiset pomppeet, mutta nykyään ei jaksa. Tietenkin tullaan aina välillä vähän jupistua, mutta ei se sitä tarkoita, että hermot vois menos. Joo, siitä liikenteestä vielä, niin ei sitä nykyään tosiaan jaksa enää pikkuasioista ihmetellä. Silloin alkuun sitä aina kirroili, että tuokin tekee näin ja tuokin tekee näin, mutta nykyään sitä vaan toteaa, että jaha, tämäkin tulloo tuolta eteen. Tuostakin pääsis kääntymään meille tuosta risteyksestä, mutta ei nyt mennä siitä. Käy vaan tuolla vaimon virmalla männessä. Minulle on saattanut tulla paketti sinne. En oo kerennyt kahtoa puhelimesta, että onko se jo toimitettu, mutta siellä oli semmonen arvelu, että tuota saattaa tänään tulla toimitukseen. Katsotaan, että käydään kahtomassa, onko se tullut. Tasoon ajelee sähkömopolla siinä. Täytyy vähän varovasti sitä ohitella vanhaa miestä. Olhan se minun paketti tullut, mutta emäntä on vienyt sen jo tuonne kotiin.
kaahtamaan, mitä sieltä on tullut. Joopa joo. Tuommoinen möykky sieltä tuli, ei ole iso paketti. Tästä täältä löytyy. Löytyy piua. Mikrofoni. Tämä on langaton mikki. Langaton mikki. Tähän saisi yhdistettyä kaksikin näitä langattomia mikkiä, mutta mä tilasin nyt vaan yhden. Nää täytyy laittaa lattaukseen ja kokeilla, että mitenkä tämä toimii. Täytyy tehdä vähän testiä, että mutta kello on 3:30, vähän ylitekki ja me pallaillaan huomenna asiaa. Tämä oli tämmönen video tänään ja huomenna ihmetellään lisää. Se on moro.